No niin, tänään meillä on täällä vieraana tanssitaiteilija, tanssin akateemikko Marjo Kuusela. Tervetuloa. Kiitos. Ja tarkoitus on kai, että ensin kerro siitä, miten pääsin, jouduin tai tulin tänne Tampereelle. Juurikin näin. Eli se oli aikamoinen sattuma. Ainoa tarkka asia oli, että mä halusin koreograafiksi. Ja se koreograafiksi haluaminen lähti jo koululta. Mä olen vuodesta 1954 ollut teattereissa työssä ja sitten tanssinut koko ajan. Ja sitten aloin etsiä, että missä sitten tämmöistä koreografiaa opiskellaan. Pyrin teatterikorkeakouluun, mutta en päässyt. Ja sitten oli joku kertonut Tampereella, mikä mua niin kuin kauheasti ihmetytti, että Tampereella olisi nyt uusi ohjaajalinja. Se oli kai vuoden silloin toiminut. Ja sitten pyrin tänne ihan siinä samoin teatterikorkeeseenkin ja pääsin. Ja mun ammattivalinnan ohjaaja Turusta niin ihmetteli kovasti, että mihin sä yrität. Ja sitten mä kysyin, että sinne Tampereelle, siellä on draamastudio-ohjaajalinja. En ole kuullut, mutta jos pääset, niin tule kertomaan, niin he voi jollekin toisellekin sitten kertoa tästä jutusta. Mutta niin, mä pääsin tänne ja täällä alkoi sitten tää draamastudio-ohjaajalinja. Olin hyvin ihmeissäni siitä, se oli hyvin älyllisen oloinen ja istuttiin siellä. Kaikki loppujen lopuksi oli ihan kivoja ihmisiä, mutta kyllä olivat hyvin älyllisiä siinä alussa, että niin kuin vähän huohotin. Mutta onneksi kävi näin, että olisiko ollut lokakuussa tai marraskuun alussa, joskus siinä 66, kun joku sanoi, että täällä olisi. Tai etsin itse asiassa erilaisia kouluja, missä voisi jatkaa tanssiharta, jota mä olin tehnyt koko elämäni. Ja sitten neuvottiin, että siellä Tampereen teatterin yläkerrassa, että siellä olisi semmoinen balettikoulu, jonka on perustanut Liisi Hallas, mutta jossa opettaa nyt kaksi Amerikasta tullutta. Ja menin sinne ja kävelin tuosta yli ton sillan. Ja siinä sillan keskellä oli hassu kuva, kun siinä seisoi nainen, jonka mä tajusin heti, että sen täytyy olla tanssija, kun se suorin jaloin torui, haukkui mäyräkoiraansa. Ja sillä oli minkkiturkki tai joku turkki päällä. Ja siellä alla, kun se seisoi siinä niin kuin tässä asennossa, niin näkyi sieltä pitkälle, että sillä ei ollut hametta. Sillä oli vaan treenihousut siellä alla. Ja ajattelin, että hänen täytyy olla joku tanssi-ihminen ja haukkui sitä koiraa siinä. Se oli Liisi Hallas. Että tällä lailla mä niin kuin tutustuin Liisi Hallakseen ja sitten menin ylös ja menin sinne treenaustunnille ja sieltä alkoi sitten niin kuin toinen opiskeluvaihe sen draamasturion rinnalla. Että muistaakseni se oli Dimitrin tunti, joka alkoi ja jotenkin mä sitten jäin siihen. Ja näin mä voin katsoa, että kun tämä Tampere-opiskelu meni, niin siinä oli kolme semmoista ihan erillistä linjaa. Oli tämä draamastudio, joka oli hyvin teoreettinen ja kiinnostava. Kyllä siellä oli hyvä historia-opetus, siellä oli hyvää lavastusta, hyvää draamakirjallisuutta, mutta sitten se itse teatteriopetus, menikö mun silmät kieroon tässä äsken nyt, niin ei ollut tarkoitus noin paljon panna kieroon, mutta se oli hyvin omituista, mutta sitten pikkuhiljaa siinäkin pääsi niinku sisään siihen ajatteluun. Mutta sitten oli tämä toinen, joka oli Dimitrin ja Birgitan koulu, joka minusta lähti hyvin ammattimaisesti heti alkuliikkeelle. Ja siitähän tuli sitten nopeasti Tampereen teattereiden liikunta- ja balettikoulu. Olisiko se silloin jo ollut? En muista. Se oli sitä vaihetta. Tämä on mulle epäselvä. Ja sitten heti sitten melkein kuukauden päästä siitä niin pääsin mukaan työväen teatterin produktioon Työläisvaimo. Eino Salmelaisen ohjaukseen. Ja siitä alkoi sitten semmoinen mun olemisen jollain tasolla työväenteatterissa. Nämä kolme on ollut semmoiset mun opintopolut. Että koreograafin opintoja en ole koskaan saanut, mutta se mitä Birgitta, siis mä uskoin siihen, mitä Birgitta
teki näyttämölle. Dimitri teki hienoja liikkeitä ja opetti hyvin, mutta kyllä mä sanon, että se oli Birgitta Kiviniemi, jonka koreograafinen silmä, jonka näyttämölle asettamisen taju ja jotenkin niin kuin dramaturgian taju suhteessa aikaan, niin oli semmoinen, josta oppii ihan valtavasti, ja mä kerron kohta siitä yhden esimerkin. Mutta se isoin teatterikoulu oli se Työväen teatteri, että mä laskin niitä Kankaisen Tarjalle, että olisiko ollut parisenkymmentä esitystä, missä mä oon ollut mukana sen 5 vuoden aikana, minkä mä Tampereella olin. Se oli aika paljon. Ennen kuin sitten lähdin Helsinkiin ja sitten siellä perustettiin tanssiteatteri Raatikko. Mutta tämä oli mun tuloni Tampereelle. Hienoa, kiitos Marjo. Sä teit paljon työtä opiskelusohessa, koska sain sitä vierestä seurata. Ja itse olin sillä Nätyn ensimmäisellä kurssilla silloin keväästä se alkoi, joo. 67. Niin silloinkin törmäilimme aina siellä yliopiston nurkissa. Ja varmaan tarkoitit sillä yhdellä opettajalla Kari Salosaarta. Joo. Niin, hän oli oma persoonansa. Joo, ja kerro hänellä, jotain. Hän oli mun mielestä intomielinen asiansa puolesta puhuja. Ihan asiaa en ymmärtänyt. Mutta asiansa puolesta puhujana hän oli hieno ja hänen silmänsä paloi. Ja sitten vasta paljon myöhemmin ymmärsin, että hän erikoistui tähän semiotiikkaan. Ja hänestä tuli sitä kautta ihan niin kuin varteenotettava kirjoittaja. Mutta kyllä ne meidän ohjaajan työn tunnit oli erikoisia. Muistan, kun oli leikattu niitä jalankuvia ja tehtiin asemia. Ja opiskelijat laittivat niitä sinne lattialle ja sitten kun aika lähellä noin on nyt tuossa jo, pannaan kuin vähän 1,5 metriä vielä lähemmäs tässä kohtaa. Ja jotain tehtiin ja vielä en muista mikä se oli, mutta olisiko ollut jotain niin kuin Commedia dell'arte tai jotain tämmöistä, joka luulisi, että ei ole yhtään niin kuin missään kaavoissa. Niin yksi hänen opetusmetodinsa oli sakkilauta. Hän piirsi näyttämölle sakkilautaa ja pisti menet ruudukosta A7 B3. Ja keksit hyvän reitin, kyllä. Mutta mä otin kauhean sellainen hiljaa ne tunnit. Mä oikeastaan istuin siellä vaan ja mietin jotain seuraavaa asiaa. Ja sitten kun se opetuspäivä meni siellä ensimmäisenä vuonna, paitsi että sitten jo pääsin helmikuussa vähän pois, kun alkoi työläisvaimon harjoitukset tuolla työviksellä, että siellä oli Raimo Manninen, joka opetti niin kuin näyttelijän työtä meille. Ja se oli kyllä, se oli, Raimo oli kauhean kiva, siis mukava ihminen ja mä en kauheasti saanut siinä, mutta jos täällä on Seppo Mäki nyt tässä mukana teatterikoulussa, niin voin kertoa, että ensimmäisen vuoden keväällä niin meidän näyttelijän työn tuntien ohjaus, tai siis näytteet tuli. Ja mullapa oli Jorma Airaksisen kanssa Romeo ja Julian parvekekohtaus. Ja oli vaikea kohtaus, kyllä siinä pöytä oli huono. Ja mä olin pari viikkoa sairaana sitä ennen. Ja mulle ei ollut oikein pukua etsittyä. Mutta sitten joku kävi mun ystäväni hakemassa Tampereen teatterista puvun. Se oli Seppo Mäen puku. Funny things happen on the way to the forum, tai joku tämmöinen vanha musikaali. Mutta se oli kuitenkin vähän niin kuin roomalaistyylinen. Joo. Ja sitten kun piti sitten niin kuin kumarrella siellä, mä huomasin, että se Seppo Mäen hartiat oli vielä leveämmät kuin mun. Ja sitten se puku niin kuin revähti tänne ja sitten mä pinin siitä kiinni ja yritin puhua sitä. Ja mikä se olikaan se monologi. Ja kuule, se oli tosi huono. Se oli kuule tosi huono ja Jormakin ja Airaksisenkin Jorma olette ottanut silmälasit päästään pois silloin, kun hän silmätkin meni. Mä en kyllä päässyt siihen mukaan. Ja ei musta sit näyttelijää kyllä sit lähtenyt sen jälkeen enää tulemaan. Et se näyttelijän työ meni huonosti, mutta kivoja tunteja oli Ruut Matson tunnit. Ruut Matson tunneilla me oltiin yhdessä Nätyn
Luokan kanssa, ja niistä mä pidin kovasti, ja niistä mä sain niinku liikkeellistä ideaa. Hänellä oli oma tyylinsä, ja hän myöskin niinku antoi meidän tehdä pieniä niinku koreograafisia näytteitä siellä, ja se oli mun mielestä kivaa. Kyllä. Ja sitten me saatiin myöskin seurata teidän näyttelijän työn opetuksia. Ne oli oikein hyviä, että niistä sai paljon. Mutta itse tämä Karin tapaan ohjata, niin en päässyt kyllä sisään. Että se sikäli, sitten kun tapasin Eino Salmelaisen kanssa, kun sen seurata myöskin, Aino Mattila ohjasi meitä, että se oli kyllä ihan kiva. Ja sitten siellä olin Mikko Majanlahden, Vili Auvisella, Esko Elstelällä oikeinkin paljon hänen kanssaan, Bona Kotkaniemen kanssa. No. Niin sieltä mä niin kuin oman ohjaajan työn oppini sain ja näyttämön käytön. Ja myöskin niin kuin valoajattelu on mulle tullut, siis Paavo Pirttimaa ja Työväen teatteri. Niin, että mä oon sitten vielä Kansallisoopperaan 7 veljestä kun tein, niin niillä valoneuvoilla en suostunut menemään Kansallisoopperan valosuunnittelijan messiin, vaan tein omat valot. Ja sain kyllä hirveän hyvät arvostelut niistä valoista. Että Tukholman Stadsteatterista, ei kun me oltiin silloin Folketshuusissa, silloin Dansenshuusissa, niin sanottiin, että kannattaisi ottaa oppia näistä suomalaisen tanssiteatterin raatikon valosuunnittelusta. Ja se on kyllä ihan täältä Paavo Pirttimaa ja Kari Putkosen oppeja. No nyt kun ollaan näin pitkällä ja sä oot todella tehnyt Tampereella paljon töitä, kun ajattelee opiskelut ja vierailut teatterissa. Mikä on nyt, tamperelaisethan on hirveän ylpeitä siitä, että susta on nyt tullut tanssin akateemikko, joka on aivan huikea arvostus. Niin mikä on sun tämänhetkinen tilanne nyt sitten? Tämänhetkinen tilanne, aiku ihminen on 75. No niin, kyllä siinä on sitten jo, siinä on tilannetta kerrakseen. Siis suurella kiitollisuudella saan katella kyllä taaksepäin, että kaikkea mitä on tehnyt. Ja oikeastaan mä haluaisin nyt kertoa vielä vähän tuosta Työväen teatteriajasta. Saanko kertoa? Juu. Koska mulla on itse asiassa sydämen päällä niin semmoinen ihan kauhea juttu, mitä ei en silloin ajatellut aikanani ollenkaan. Koska mulle se työläisvaimo oli Eino Salmelaisen ajattelemana ja uusdramatisoimana valtava elämys. Se, miten hän käytti siinä joissakin kohtia tanssia ikään kuin kertomaan siitä Ristosta, siitä pääosan esittävästä miehestä, niin hän piti sitä niin kuin fokuksessa. Ja siinä oli mun mielestä niin paljon aineksia, että mä rupesin haaveilemaan, että tästä esityksestä saattaisi tehdä tanssiteatteriesityksen tästä Työläisvaimosta. Ja juuri tota kautta. Ja sitten se pikkuhiljaa kulki siinä mukana, että mä haluaisin tehdä, mutta en sen tarkemmin ajatellut. Ja sitten kun tuli Raatikon ensimmäinen työ, niin halusin tehdä siitä Työläisvaimosta tanssiesityksen. Ja siitä syntyi tanssiteatteriesitys, jossa alkupuolella oli se Salmelaisen dramaturgia, mutta sitten mä rupesin vasemmistolaisella vahvalla paatoksella viemään sitä omaan suuntaan siinä lopussa. Mutta siinä tapahtui yksi asia, mistä mä niin kuin jälkeenpäin nyt vasta olen aivan kauhuissa. Ja se kertoo siitä, tai semmoisesta asiasta, että tanssi ei ole aikaisemmin Suomessa eikä maailmalla ollut ikään kuin, se ei ole semmoista, että tämä on tekijän oikeus tässä näin ja tässä näin, vaan kun on tehty pähkinäsärkiä tai joutsenlampea, niin pienet joutsenet on tanssinut suunnilleen samanlaisia askeleita ja sitten koreografi on tehnyt siitä tällaisen. Ja se on ollut hyvin semmoinen outo tämä tanssin suhde tekijäoikeuteen. Ja silloin kun mä sitä Työläisvaimoa aloin tehdä, niin mulle tuli yhtäkkiä semmoinen olo, että se oli niin hieno se mun yksi tanssi, se ei ollut kuin minuutin pituinen. Se oli Lasse. Lauri Komulainen, niin. Lauri Komulainen oli pääroolissa ja meillä oli pieni tanssi,
minuutin pituinen. Siinä oli ollut just hieno iso tanssi Sirkka Riviolilla ja hänellä. Sirkka oli esittänyt semmoista kylän kaunista tyttöä, jotka kaikki Risto käytti hyväkseen. Ja mä esitin sitä rumaa tyttöä. Ja se oli mun mielestä niin hieno ja mä olin niin liikuttunut aina siitä esityksestä. Ja sitten kun mä tein sen oman, niin mä halusin tehdä sen saman pienen minuutin. Siinä se mun esitys kesti joku melkein 40 minuuttia, mutta tää minuutti. Ja mä en missään vaiheessa, tämä on ihan kauhea tunnusta. Mulle ei tullut mieleenkään, että mun olisi pitänyt laittaa siihen käsiohjelmaan. Suuri kiitos Birgitta Kiviniemelle, joka on tämän minuutin tanssin tehnyt. Ja mä oon käyttänyt sen siinä. Ja ei me tullut mieleenkään tätä, koska se oli tanssin yleinen käytäntö. Tehtiin niin kuin, ja toisaalta myöskin se oli jonkinlainen kunniaosoitus siinä, mitä Birgitta oli tehnyt. Ja vasta sitten joskus monta, varmaan 10 vuotta myöhemmin, mä ajattelin, että voi jumalauta, miksi mä en ole pistänyt sinne jonnekin, että tämä on Birgitan työ. Tämä minuutti tässä, tämä mun tanssini. Ja se oli, Lauri Komulainen oli ihana ja mä tunsin, että nyt mä saan tehdä taidetta teatterissa. Ja se oli pieni, se hetki oli pieni syy siihen, että mä ymmärsin, että tanssiteatteri on se mun alueeni. Mä en tee pieniä tansseja, enkä mä tee mielettömiä kuvia, enkä mä tee niin kuin liikkeellisiä kompositioita, vaan mä teen tanssiteatteria dramaturgialla niin, että luon erilaisia tunnelmia vastakkain, jolloin niistä syntyy ikään kuin tanssin kertomus. Ja se on se, mikä synnytti sit Raatikon. Tämä, että mä kerroin tästä Maria Volskalle, joka innostui hirveästi, sanoi, että tätähän on aina kaivannut, nyt tätä tehdään. Ja niin me lähdettiin synnyttämään Raatikkoa silloin. Mutta että sen lähtökohdat on jossain siellä vuoden 67 työläisvaimossa. Ja mua se hävettää. Ihan, mutta nyt se tuli kerrottuksi. Että samalla kun kerron niin kuin kaiken kunnioitukseni niin sitä Birgitan teatterillista tajua kohden. Teatterillista taju on niin kuin sen kiitollisuus siihen ja kiitollisuus siitä, että hän antoi mun niin kuin tämmöisen tuntemattoman jonkun, jolla ei ollut tekniikkaa mihinkään, niin tanssia. Ja sitten mä jäin sinne Työväenteatteriin, tein sinne jotakin omia koreografioita, tutustuin Vili Aubiseen, joka oli niin kuin iso asia. Ja mun pakko kertoa tämä, että kun Vili oli niin kiltti, kuin voi olla niin kiltti ihminen. Kaiken kaikkiaan. Hän yritti kaikki niin kuin antaa, että joo, sun juttu, otetaan mukaan vaan. Ja sitten kun tehtiin Rouva joutaa pellolle, mä olin siinä sekä assistenttiohjaajana että koreograafina että tanssijana. Meitä oli kaksi semmoista niin kuin sirkustyttöä, jotka jotenkin sitoi sen yhteen. Sitten siinä oli tämä mies klovnikuoro, jossa Vili oli itsekin mukana. Ja sitten me Paavolan Timo oli kanssa, me oltiin jotenkin assareina yhdessä. Niin, yritettiin sitten keksiä kaikki juttuja sinne mukaan, kaikki hassuja. Ja mä keksin omasta mielestäni hienon idean, se olikin ihan hyvä. Se oli semmoinen joku vehje, mitä Veijo Pasasen piti valokuvauskamera. Ja sitten jotenkin, että mitä jos sieltä tulisi kauhea vesisuihku. Niin mä keksin tämmöisiä ja Vili sitten, no se on hyvä. Ja se olikin ihan kiva, mutta se jäi sinne vähän niin kuin taakse, kun sitten tuli joku toinenkin idea, joka tuli siihen etunäyttämölle. Mutta Vili ei kehrannut ottaa sitä pois, kun se oli mun ideani. Ja Veijo Pasanen oli tosi iloinen, kun ilman, että kukaan huomasi, mä joka esitys meni, no sai sen vesisuikun naamalle, eikä kukaan huomannut. Ja mä niin kuin opin sen, että kannattaa Vilin kanssa olla siinä tarkka, että osaa myös sanoa, että älä nyt Herran Jumala tätä käytä. Mä en kehdannut sanoa, että ota hyvänä aikaisin pois, se on ihan tyhmä, jos se jäi sinne. No mut semmoisia. Sitten mä vielä Vilin kanssa olin Kansallisessakin, että siellä hän teki jotakin, niin mä siellä olin mukana. Ja hän oli jotenkin kauhean surullinen siellä lopussa. Mä muistan, että me joskus istuttiin siinä rautatieaseman kuppilassa.
vähän niin kuin hän etsiskeli. Mitä hän teki sitten? Tekikö hän leinoa tai jotain sinne Kasimirille? Jonkun aivan semmoisen, joka ei ollut hänen laatuansa yhtään. Ja, mutta siis Vililtä opin niin kuin rytmityksestä ihan valtavasti. Hän on mieletön näyttämöllä tapahtumien rytmittäjä. Se, miten hän sen, ja sitten hän oli myöskin sen valoihminen. Että mä muistan niitä valokuvia, niistä rouva joutaa pellolle valokuvia, kun Vilin silmät siellä joukossa, hän oli itse mukana näyttämöllä, niin silmät olikin tuolla vasemmalla, koska hän katsoi, että oliko se lamppu siellä nyt varmasti päällä, ja se ei ole. Sillä oli se rytmittämisen ja se semmoisen pienien asioiden rytmillä esiin tuomisen kyky niin, että yleisö huomasi ne. Ja paitsi sitä yhtä vesisuihkukohtaa, joka ei ihan toinen. Mutta siellä oli kauheasti kivaa, semmoisissa Vilin jutuissa oltiin. Ja Mikolta taas tuli se ajattelu ja se äly, miten hän... Mä olin monessa Mikon jutussa, mä olin semmoisissa pienissä asioissa. Mä tein pieniä koreografioita joihinkin ja olin kauppaneuvoksen härässä, esitin nimiroolia, sitä härkää. Sitten oli kolme sisaressa oli mukana. Siinä Esko Roini sanoi mulle todella kauniit sanat. Mä olin semmoinen pelkkä palvelija, siinä ei ollut tanssia mitään. Mä vaan siis olin siellä, mulla oli kaksi repliikkiä muistaakseni. Ja Esko Roini sanoi mulle silloin, että kyllä sä kun teet hienon tyyn, että semmoisesta sisäköstä, joka häviää sinne kulisseihin. Sua ei kyllä huomaa. Mä ajattelin, ehkä mä en ole tämmönen, näyttelijätyyppi sit kuitenkaan. Joo, mutta sittenhän mulle oli tää Tampereen suuri, tää kauhea, surkea loppu. No tein mä sit vielä jotakin 70-luvun. Tein pikkumeri aurinkoisessa, olin Esko Elstelä. Esko Elstelä halusi aina mut assistenttiohjaajaksi jostakin syystä. Et mä sain ihan palkkaakin sit jo, että se ei ollut koulun puolesta, vaan muuten. Ja sitten Voitsekissa oli koreograafina, mutta se surkea epäonnistuma, jonka haluan kertoa tähän, että kaikki tietäisi tästä. Se oli Pyynikillä. En muista kesää, olisiko 71 vai... Se oli semmoinen, siellä oli Jouko Turkka ohjas esityksen, olisiko se nyt ollut mustalaisoperetti, Arvo Salon teksti ja hyvät näyttelijät ja Jouko Turkka ohjaajana ja multa tilattiin koreografia Eeva Sisko Arttila-assarina. Ja me aloitettiin komeasti sitten työnteko siinä, me keskusteltiin Turkan kanssa ja hän antoi mulle hienon lähdön, että saat koko nätyn kurssin. Se oli se kurssi, missä oli Branderi, Ookke ja ketään kaikki siellä oli. Koko kurssi on sulla niin kuin käytössä ja alat tehdä 10 tanssillista pantomiimia nykymustalaisten elämästä. Ja niitä tulisi aina sellainen, että kun katsomo kääntyy, niin siinä matkalla olisi aina niin kuin yksi tämmöinen esitys. Ja Raiskinen oli siinä kapellina ja Raiskinen rupesi oikein säveltämään niitä, kun ne ei ollut niin kuin valmiina siinä, että hän sävelsi. Mä olin hyvin innostunut ja me aloitettiin ja mä sain tehtyä ensimmäisenä viikkona aika monta. Ja sitten kysyin Eeva siskolta, että ota nyt selvää, että koska Jokke haluaisi mun sinne teatterille, että saataisiin siellä niin kuin näyttää ne, mitä on tehty. Ja Eeva sisko ei tiennyt mitään, koska Jokke ei ollut innostunut naisista, siis ohjaajina. Eikä tällainen päättäjinä. Ja sitten mentiin Eeva siskun kanssa varovasti kysyä, että koska voisi tulla nätyläiset, että näytetään. Hän sanoi, että no aivan unohtanut kertoa, että ei niitä tule. Eihän niitä mitään tämmöisiä pantomiimeja sinne. Että hän on ajatellut, että ne on niin kuin oikein kunnon operettimustalaisten tansseja. Että sen sijaan, että ne olisi nykypantomiimeja, niin ihan operettia teette. Ja mä menin Raiskisen sanomaan, että musiikit meni uusiksi, että nyt tehdään sitten eikö tämmöistä unkarilaisia, mustalaisia oikein operettityyliä. Raiskinen alkoi säveltää ja mä rupesin tekemään ja kuule me harjoiteltiin. Ensimmäinen tanssi saatiin kokoon, sitten alkoi kiire, siellähän on kiire aina.
niin sitten Jokke sanoi, että nyt tarvitaan nätyläiset jo avustajiksi sinne, tai siis niin kuin tekemään kohtauksia, että yritä tehdä siellä takana. Mulla oli sitten semmoinen pikkuinen mankka, minkä kanssa mä juoksin aina, kun näyttämä pyöri, ja mä sain 4 ihmistä harjoitellaan. Ja sitten me mankka päälle, ja siinä me harjoiteltiin sitten se vartin verran, mitä he ei ollut näyttämällä. Sitten lähdin taas jatkoon matka ja mä sain sieltä seuraavat kiinni ja näyttämä pyörähti ja me oltiin taas takana ja harjoiteltiin. Ja mä sitten sain niinku sitä kakkostanssiakin vähän tehtyä. No sitten tuli määräys, että huomenna on sitten läpimeno. Ja mä olin 2 niistä tansseista saanut niinku vähän. Sitten alkoi sillä hienolla operettimustalaista ensimmäisellä tanssilla, jonka mä olin tehnyt valmiiksi. Ja Räiskin, niin silloin oli piano siellä ja mun mielestä se, oliko sillä mikki tai jotenkin. Mutta kuitenkin se niin kuin aloitti ja tanssijat lähti ja Jokke ehti vähän kuulla, että stop, että ei mitään tämmöistä unkarilaista musiikkia, että tangoa sen pitää olla. Ja mä menin siihen aikaan, menin niin kuin ihan kylmäksi, koska semmoinen unkarilainen mustalaistanssi on jotain ihan muuta kuin mikään tango. Ja Räiskinen sanoi, että tuokaa mikki, kyllä sä tangon saat. Ja mä hengitin 2 kertaa ja sit päätin, että tää oli nyt tässä. Ja mä lähdin kävelemään, mä sanoin, että mä lopetan. Ja siitä mä kävelin näyttämön yli ja jatkoin sieltä. Pyynikin rantaa pisin ja mä kuulin vaan sieltä, kun Räiskinen veti kumpparsiittaa. Tanssijat alkoi tanssia vai Räiskinen laivulla, että haista vittu. Ja niillä sanoilla se veti sen koko pätkän ja nätyläiset siinä jotain kai tekivät. Mä kävelin ulos. Enkä sen jälkeen enää teatterille mennyt. Jokke sanoi, että puetaan samalla tavalla kuin tämä tanssi näyttää mitä tahansa. Ja niin ne veti päähänsä jotain perukkeja, kaiketi. Mä en käynyt koskaan katsomassa. Yhdistys maksoi mulle koko palkan. En mennyt ensi iltaa, en sen enempää läpimenoihin. Kuulemma. Ne tanssivat kaikissa väleissä siellä. Oletko sä nähnyt sen? En näe. Eikö kukaan nähnyt? Eikö sä sitä? Siellä ne oli tanssinut joka välissä niin kuin kuuluukin. Kiitoksia Marjo. Ihania mustia. Eikö tämä ole järkyttävä tarina? On. Onko koskaan kukaan muu kävellyt Pyynikin kesäteatterista viikkoina ensi ilta ulos? En kyllä muista niiden 21 vuoden aikana, jotka minäkin siellä olin. Mutta olen nähnyt ne kaikki sun esitykset Työväen teatterissa. Joo. Kyllä. Just. Ihan tuttua tarinaa. No, hyvä, joo. Tämä vesi ruiskokin, niin muistan sen kyllä katsomusta katselleen. Häpeä, että kaikki tuli. Joo, no. Joo, mutta nämä on ihania just, eikö sakki? Uh-huh. Joo. Ei. Okay. Niin, että halusin vielä vähän kertoa siitä kolmannesta opintokokonaisuudestani täällä Tampereella. Ja se oli tuo Tampereen teattereiden liikunta- ja palettikoulu. Ja aika paljon puhuin jo tuosta Birgitasta ja hänen näyttämöllisistä kyvyistään. Mutta se kokonaisuus, minkä he loi tuonne Hallituskadulle, johon kuului siis tanssiryhmät, Tampereen teatterissa ja Työväen teatterissa ja sitten heidän omat esityksensä. Ja siellä aina siellä Maija Jurkowski, joka istui siinä ennen kuin mentiin sisälle treenisaliin, jonka kanssa puhuttiin kaikki asiat ensin ja selvitettiin, mistä on kyse ja mitä ajattelee ja joka toimi semmoisena valtavana niin kuin sekä suodattimena että myöskin reittinä järjestellä asioita siellä koulun puolella Birgitta ja Dimitrin kanssa, niin sieltä muodostui semmoinen kokonaisuus, mitä niin kuin nyt ajattelee kaipauksella. Heillä oli valtavan iso ammatillinen haaste saada aikaan ammatillinen tanssiryhmä.
Ja en itse asiassa tiedä ihan, mihin se sitten loppujen lopuksi kaatui, että se, siitä jäi pois se, että olisi tullut kuukausipalkkaisia tanssijoita ja tämä, koska se taso oli musta hyvä ja he antoi ihan valtavasti haasteita. Et esimerkiksi kun mä tulin, niin täällä oli hyvät baletti-ihmiset jo. Dimitri toi jazz-tanssin, sieltä he oli sen verran laaja katsoisia Dimi ja Birgitta, että tuli myöskin moderni, Helmut Kluge teki sinne. Siellä oli helvetin hyvät pojat, Nikkilä, Ari, Pasi, jotka antoivat sille niin kuin ammatillisuutta sillä iällään ja myöskin sitten sillä, että heillä oli niin vahva teatterikokemus. Ja meillä oli jossakin vaiheessa silloin, kun tehtiin Pähkinäsärkiä ja Dorian Grayn muotokuvaa, niin meillä oli semmoinen käsitys, että tästä syntyy vielä jotakin isoa. Sitten heillä oli se linkki tuonne televisioon. Täällä tehtiin mukaan vain. Oli mitkä ne olikaan, vanhat Old Girls ja Old Boys ja Räiskisen Jussi. Ja siellä oli aina Birgitan tai Dimitrin koreografiat mukana. Oli melkein kuukausittain siinä vuoden aikana meni ja me esiinnyttiin niissä. Sitten heillä oli hieno työ. He teki 10 tanssia TV2 tilaamana, jotka oli semmoisia niin kuin väliaikanumeroita, kun 5-6 minuuttia. Ja niitä tehtiin pitkään. Tämä harittava katse tarkoitti nyt sitä kuin yhtä kohtausta, missä mun piti suudella heinäladossa Mauri Junnosen kanssa. Tehtiin tosi pitkään. Joo, no ei tästä sen enempää. Joo, ja mutta sitten he tekivät semmoisen tanssielokuvan kuin Aulikki, jossa Dimitri lupasi, että hän opettaa sun ajamaan moottoripyörälle, että sä voit tuoda sen porukan sitten, kun se oli moottoripyöräporukka siinä, niin tuoda niitä sisään. Me tuot Frenkelistä tultiin sieltä mahtavasti, paitsi minä, jonka jaavasta loppui pensa. Me harjoiteltiin kyllä ensin tuolla Pyynikillä, siis Dimitrin moottori, sillä oli joku 800 kuutioinen. Ja se pisti mun niin kuin ajamaan sitä. Eihän mä pysynyt pystyssä ollenkaan. Ja sitten se sanoi, että voisiko ottaa semmoisen 125, ja oliko se mopedi tai jaava sen nimi oli. Ja sillä mä sitten opettelin ajamaan. Ja sitten se hetki, kun se porukka tuli tuolta ylös, sitä Frenkelin mäkeä, ja sitä kuvattiin sieltä ylhä. Niin multa loppui pensa. Ja sitten tämä nainen, jonka piti olla siinä hienosti, se jengin pomo, niin se tuli sieltä sitten ja sieltä yhden toisen. Jaava jäi sinne ja jonkun takana. Se oli niin noloa, mutta siitä tuli kiva juttu. Että se oli mulle iso opetus tanssissa. Ja yhä vieläkin niin kuin sanon, että Birgitta Kiviniemi olisi pitänyt olla isommin näkyvissä suomalaisessa musikaalikoreografia ja koreografisessa opetuksessa sit joskus, kun se tuli. Että se hänen työnsä loppui aikaisin. Kiitos, Marjo.